Niin, Ville Leino. Siinä on takana NHL miesten jää Vantaalla. Mites muuten on kesä tässä sujunut harjoittelun osalta? No ihan mukavasti, että suhteellisen terävästi on päässyt treenaamaan ja ei ole kauheasti ollut vaivoja, että tietysti jotain juttuja on ollut, mitä on otettu huomioon, mutta että hyvä kesä takana. No, treenit varmaan tästä kovenee treeninkämpille, koska se on lähtö sinne, koska se alkaa? No, meillä alkaa 15. päivä yhdessä, että tuossa 5. syyskuuta lähtee sitten sinne päin ja pikkuhiljaa muuttaa kamat ja totuttelee siihen eri aikavyöhykkeeseen siellä. Siellä varmaan mennään suhteellisen kovaa. No, kyllä siellä aika on sietokyvyn rajoilla mennään, että täytyy olla siihen valmistautunut. Miten muuten sitten odotukset tulevaan kauteen? Varmaan kun paljon on puhuttu, että siirryt Buffaloon ja sentteriksi siellä ja todennäköisesti vastuuta on paljon tulossa. Minkälaisia odotuksia itse on? No, totta kai odotukset on korkealla, että vähän rooli kasvaa ja uusi haaste ja vähän uusi pelipaikka, niin on kaikki semmoisia juttuja, mitkä piristää sitten tuommoista normaali kautta, että tuossa innokkaasti odottaa ja ottaa haastet vastaan. Lähetkö ihan ykkössentterin paikkaa siitä ottamaan? No, totta kai pelataan niin hyvästä paikasta kuin mahdollista ja niin paljon peliaikaa tietysti haluu pelata kuin pystyy. Se on tietysti joukkueen etu, jos on kilpailutilanne siinä. No, viime kauden nakutit 81 peliä ja 53 pinnaa, 19 maalia. Sitten oli aika mielenkiintoinen tilasto, löytyi 117 laukausta, eli laukasprosentti oli 16,2, kohtuullisen hyvä. Onko mitään tällaisia, mitä lähdet parantamaan, maalimääriä esimerkiksi tai pistemääriä, vai onko ne vaan sivutuote hyvästä pelaamista? No, totta kai suuri juttu on voittaa pelejä ja voittaa joukkueena, mutta totta kai sä haluat aina mennä eteenpäin ja tehdä enemmän maalia. Ja tietysti pitäisi laukoa enemmän, jos haluaa tehdä maaleja. Siihen tietysti pitää vähän keskittyä, että kyllä on tarkoitus tehdä maaleja. Kyllä niitä varmaan tulee, toi on aika kova laukausprosentti, vai minkä kutina itsellä on? No, onhan se hyvä prosentti, että tietysti jos rupeaa ampua enemmän, niin tietysti vähän huonommastakin paikasta voi ampua, että ehkä se prosentti voi vähän tippua siitä, mutta sitten jos sä ammut paljon, niin sitten on mahdollisuus mennä maaliinkin. Niin, se sitten siitä statistiikasta. No, 7.10. tuutte Buffalon kanssa pelaamaan Anaheimia vastaan Helsinki NHL Premier-peliin. Mitä ajatuksia se herättää? No, se on hieno juttu, että ei tässä ole Suomessa pelannut 3 vuoteen oikeastaan ollenkaan. Niin, vanha kotihalli ja on ihan makea juttu kyllä. Ja sitten on vielä suomalaisia vastassa, niin se on ihan kova juttu. Minkälaista oheistoimintaa meinaat uusille joukkuekavereille Helsingissä järjestää? No, en tiedä, katsotaan miten paljon tuossa on aikaa, mutta jotain tuossa kaupungilla näyttää jotain juttuja. Tietysti käydä tuossa hyvissä rafloissa syömässä joukkueen kanssa ja ei sinne kauheasti ole aikaa, niin aika rauhallisesti varmaan. Okei, jos nyt nappaat ykkössentterin paikan, niin sieltä alkaa minuutteja ropisee pelissä varmaan sellainen reilu parikymmentä. Kuormitus alkaa olemaan kova, pelaatte paljon kuumissa halleissa. Ootko valmis fyysisesti? No, totta kai se on tietysti semmoinen juttu, mikä tulee sitten siinä oheisena, että siihen pitää olla valmis ja pitää olla oheistuotteet kunnossa ja pitää tehdä oikeita asioita, oikeat huollot ja venyttelyt, että totta kai pitää olla fyysisesti hyvässä kunnossa, mutta että kaikki pitää tehdä täydellisesti niin kuin ihan ravinnosta lähtien. Niin, ravinnosta. Mehän laitetaan nyt Nordforsin kanssa sulle nesteytyspuoli ainakin ekstriimille kuntoon, koska olet kertonut, että hiki lentää tosi paljon. Tämä on ihan tutkittu juttu, eikö näin ole? No joo, meillä oli kaikki hikitestit ja muut, niin kyllä suoloja pitää saada niin paljon kuin pystyy. Ja meillä on jätket käyttänyt, se on ollut hyvä tuote ja se on ehkä se tärkeä juttu ja tietysti muutkin siinä ohessa, että paljon pelaajat tulee peliaikaa, niin silloin tarvii muutakin ravintoa. Lähinnä mulle tietysti proteiinia sen semmoista, että pysyy kunnossa paikassa. Eikö pelota ottaa niinku vieraita, niin sanotusti vieraita tuotteita käyttöön? No ei, jätket on käyttänyt ja ollut tyytyväisiä ja sitten tietysti Suomessa kaikki mikä tehdään niin on viimeisen päälle, että siinä ei ole lisäaineita eikä muuta. Että kyllä suomalainen ravinto on aina niin kuin askeleen edellä jenkkiravintoa mun mielestä.
Nuo raidit tehdään sillä, että kun palaatte Helsinkiin, niin yritetään ottaa pieni aika ja palata, miten esimerkiksi treenikämpillä Extreme on toiminut. Ja oikein paljon Ville menestystä. Kiitos paljon. Kiitos, tehdään näin.